Hyvää iltaa. Mä ajattelin tehdä tässä iltahajatelman, kun pari kolme puuta, ehkä 10 viitti tossa pilkkoa ja rupesi ihmettelee tätä maailman menoa tai yleensäkin tätä menoa näiden puitten kanssa. Arvostaako ihminen enää millään lailla noita puita, kun ne siihen tarjoaa ketjua kupeeseen ja nurin, että tuossakin kattelin tuollainen pihakoivu, mikä on ja tasan 30 metriä korkea mitattuna, niin vaikkei jokkun 70 senttiä tyvipaksuueltaan vähän reilut, niin sekin on siinä köllöttänyt enemmän kuin minun iäni. Että miten myö niitä arvostetaan sitten, kun ruvetaan antaa sille sahaa kupeeseen. Ja minkälaista sahaa se täällä annetaan kupeeseen, että siinäkin on aika mielenkiintoinen kakshaarainen puu, että minne päin se on kallellaan ja mihin päin sen kaataisi. Kaataisiko sitä tonne alaspäin veto vaikka tuolta koivusta. Saisi tänne takaan olevaa kuuseen taljapyörällä, jos sille ottaisi vetoa. Mut kuitenkin, että siihen mitä tuli ajateltua siihen, että arvostetaanko me mitenkään näitä puita, kun niitä pannaan lakiaksi ja nurin, niin toiset ehkä, toiset ei. Tai tunteeko mitään kunnioitus niitä kohtaan. Niin. Mut se on kyllä oma mielipide, että niin kuin tuo koivu tossa. Se ei kunnioita yhtään niin kuin millään tavalla meitä ihmistä. Eikä arvosta millään tavalla. Ei sitä, meneekö siihen juurelle ammattimies, mikä on kaatanut satoja tollasia samanlaisia, eikä sitä sahaa. Olkoon se uutuuttaa hohtava, sanotaan nyt stiiri, koska on itselläänkin sellainen, tai vanha homelite, missä on yksi männänrengas. Se ei arvosta ollenkaan toi puuta sitä, mitä sillä on mielessä, että mihin päin se päättääkin yhtäkkiä lähteä. Vaikka suunnitelma olikin muu sen kaatajan mielestä, että tälleenkin voi tapahtua, että mikä ton puun oma miete on. Kun ajattelee, että tuokin on tuossa 60 vuotta heilunut ylitte, nähnyt nämä kaikki myrskyt ja muut, niin mikä sen ajatus on? Ajatus on sitten, että mihin päin minä tästä lähtisin, minkälaisia painoa minulla on missäkin puolella, vaikka sitä on tarkka silmäinen katteleminen, että tonne päin se menee, niin jos ei se menekään, niin sitkö se menee yleensä joko väsymyksen piikkiin, vähän vituralleen tehdyn kaatokolon ja niin edespäin. Mutta kun se on kuitenkin elävä kapistus toi puu, et onks kukaan ajatellut koskaan sillä tavalla, että mitä toi puu miettii, että mihinkä päin mie tästä haluan lähteä. Ei tää ookaan niin yksinkertaista, että se kuulee ja minut tonnekaan, ja vaikka sulla on minkälainen mikä saatanan jälppenin kaatotunkki, missä on voimaa kuinka paljon tai minkälainen talja, millä siellä häntä veät. Jospa sillä onkin ihan toisenlainen
suunnitelma, että mihin päin lähdetään. Ja sitten, että mitä tässä nyt näitä arvostetaan, niin täällä on sanotaan, että 75 metriä kertaa 50 metriä, niin melko lailla tehty aukko itselleen tuonne kulmaan, että siinä on, siinä niin nyt on, mitä niitä saatana tätä puuta arvostetaan, että polttopuuksi. Tää oli kyllä pakon sanelemaa, että ennen kuin mä tän nyt tänne pystyin sen mokoman toukan takia. Ja mitä tulee nyt, niin pikku 24, niin 025 kylläkin. Niin kyllä siihen se sylinterimäntäsarja on otettava, että kun siihen nyt tuli jo hätäpäissään, niin kytkin kello irtorissalla, tilattu jo aikaisemmin, ja koska se oli ihan, ja siellä menee idän pikajuna, jos yhtään näkyy, mutta ei tajan näkyä kuvaa. Joo, niin se oli jo sen verran entinen, että se oli niin kuin pakosti uusinnan tarpeessa. Että siinä ei ketju juossu silleen kuin pitää. Ja nimenomaan se minun sanamuoto, kytkin kello, ei kytkin rumpu, niin mistähän se johtuu? Se johtuu tästä näin. Tässä on nyt yksi kytkin kello. Tän takia minä nimitän näitä kytkin kelloiksi, koska se ei pidä mitään rummun ääntä, vaan kellon ääntä. Niin joo, tosiaan toi tuli siihen jo ennakkoon otettuun. Ja sitten ne männänjormut siellä, sillä on ajettu ihan varmasti niin turhan rikkaalla seoksilla, koska niistä on ollut puhetta ja mahdollisesti vielä ihan jollain huuhaa öljyllä. Mistä sitten enempää selittelemättäkään, niin on päässyt tavaraa sinne väliin ja jormuttanut sen männän. Niin. Mutta kun siitä tulee kuitenkin, jos sen osaa purkaa ja kasata, niin sanotaanko sellainen rankasaha, että mien tarvi sitten tässä elämässä kyllä enää uutta sen tilalle, että kun siihen laittaa uuden sen pytty ja mäntäsarjan, niin ei ole niin paljon katkottavaa sille, kun itse asiassa ei oikeastaan minkään näköistä katkottavaa. Paitsi tuossa kolme pihlajaa ja taitaa olla neljä. Ne on aika vähissä nämä hommat mitä sahojen kanssa joutuu enää pulaamaan, että vaikka heittelis ne kaikki hevohelvettiin, niin ja jättäis yhden, niin pärjäisi vallan hyvin niilläkin, että tai yhdelläkin, jos ei nyt taho sitten tehdä niillä jonkun näköistä testiä, vaikka pyöräviila vastaan lattaviila, niin siitäkin on tullut aika paljon nyt, oikeastaan liiankin paljon, niin sellaista rummutusta, tai miten sen nyt sanoiskaan, että mutta ne nyt on yleensä
yleensä näkin sellaisien juttuja, että mitkä sitä vattaviilaa tai kolmikulmasta viilaa, niin ei ole kokeillut ja saanut siihen sitä oikeeta kulmaa siihen piikkiin tai hampaaseen, niin se voi olla siitäkin kiinni, että pyöräviilalla pärjää ihan samanlaisesti, kun ei ole välttämättä koitettu Kiinan sahaakaan. Että sen takia sanotaan, että se on ihan paska. Siitäkin taas puheen ollen, niin ainakin tossa kunnossa, niin toi 025, niin otin samankokoisen kiinalaisen ja laitoin siihen saman mittaisen 14 tuuman laippaa 38 ketjun ja ajoin sillä samaa pölliä tällä kertaa tuohon kovaan vaahteraan, niin siinä vaiheessa valitettavasti stiili jäi toiseksi, että pannaan nyt se männän piikki sitten tällä kertaa, että eihän se saatana voi jäädä, sehän on melkein ammattisaha, niin siis melkein yhtä pykälää, yhtä numeroa vaille, niin vai korjatkaa, jos olen kovin paljon väärässä. Kuitenkin, en tässä kyllä mitään tolkkuuteleessa iltahajatelmassa ollut, että siinä on kyllä satana saman verran puuta kuin tuossa koivussakin, että enpä tiedä. Liikaa joka tapauksessa sitä on, että se mitä on saunan lämmitykseen itsellään niin kuin tarpeeksi otettu, niin sitä on seuraavaksi 6 vuodeksi, että sitä ei tarvi enää. Sen takia ei tarvi keräillä kyllä minkäännäköistä pulikkaa. Pakkohan nois tuolta saa suoreudasta pois, että jos ei muuta, niin myydään sitten jollekin pois, jos joku haluaa havupuuta polttaa, että lehtipuut, eli koivu ja kaikki muu, niin otetaan kyllä itselleen, että tällaista tää on. Tässä joutuu vähän ihmettelee, että mitä tässä nyt sitten tekeekään. Että mitä antaa tuo oma kuntokin myöten tehdä enää. Ja kuinka pitkään vielä. Että sellaista. Se pulukka ei enää. Ai, siellä on helvetti. Tällä halkomakoneella, joka on vielä onneksi sitä 9 tonnin mallia. Virrat näköjään päälle, niin otetaan pois. Vähän tuossa hajatelmat kesken, niin. Että mitä nyt 025 sitten remontoi, jos remontoi, niin että vissiin täytyisi vähän katsoa, kun tuli kerta niitä muitakin helppeitä siihen tilattu ehkä turhan takia.
Mutta. Oma kunto on pistänyt pikkasen hantti, että ei meinaa löytyä vikaa, että pumppu on toisaalta vittuillut ja ei oo vittuillut. Että kun ei mistään mitään löydy kuitenkaan ja silti tekee jotain. Taas tässä viime yönäkin niin joutui yhden aikaa lanssi käymään, tai oikeastaan niitä oli kaksi lääkäri tuossa ihmettelemässä, ja sitten siinä hetken ihmeteltiin, että lähteekö mukaan vai ei, niin mä tuumasin, että vittu mä kuolen ennemmin kotias saatana kuin sinne Ratamon jakkaroille tai Ratamon petiin, kun kokeita on otettu vallan perkeleesti ja niitä ei ole pitkää aikaa ja on vilmiä jumalauta kilometrit olkulla ja kaikkea muuta on tehty, niin että enpä viitti hypätä kyytiin, että lääkäri sanoi, että no ihan miten itse haluat, niin no, kyllä siltä tuntuu, että käydään lepäilemään vaan, että ja se kävi ihan rasituskokeesta, kun vetäisi sellainen 40 minuuttia tuossa pitkin pihaa perkele, niin ton lehtipuhaltimen kanssa. Niin on ihan tarpeeksi saatana polkemista. Tosin itsehän mä en nähnyt mitään vilmiä. Mutta tällaisia pieniä probleemia on ollut. Et jos pätkii kone, niin tuntuu, että pätkii vähän itselläänkin. No mitä näistä? Sittenhän sen näkeekin. Lumet sulaa, jos sulaa tai kun sulaa, että miten tässä käykin. Koitetaan nyt pikkutilhi saada kuitenkin kasaa sinne uusine mäntineen. Että. Tällaista katsellaan vielä. Näkyisi tuo auringonlasku, mutta se ei näy näihin. Pitäisi ottaa valvontakameran kuva ja siirtää tähän, niin sillä saat paremmin. Mutta tällaista. Kahtellaan sitten ensi viikon puolella, mikäli ollaan hengissä, että mitä tuo tilhi siitä tuumaa, kun saa uusia osia, että verskiintyykö se yhtään parempaa kuntoa. Niin. Tai että nyt välttämättä vielä heti tiiä, että. Mutta. Ei kai tässä tän iltana tän ihmeempiä ollut, mutta kun päätin, että tehdään nyt joku pätkä, että laitetaanko tätä sit mihkää tai ei, että. Mutta tulihan kuitenkin tehtyä, sama se lataa tai ei. Morjens!